Tervetuloa Bitcoin-keskuksen kanavalle. Tällä videolla käsitellään Q2 2022, eli vuoden 2022 toinen kvartaali. Kyseessään on kaikin puolin todella raju kvartaali. Olemme nähneet Bitcoinin historiallisen kurssiromahduksen, minkä lisäksi kryptoskenen eri toimijat, etenkin nuo lainapalvelut, ovat suurissa ongelmissa. Olemme nähneet miljardien dollarien suuruisia romahduksia, minkä lisäksi tuo 3AC Hedge-rahasto pamahti. Ja nämä ovat sitten säteilleet kryptovaluuttojen kursseihin, ja tosiaan takana on todella poikkeuksellinen lasku. Esimerkiksi Yhdysvaltain suuri S&P 500-osakeindeksi on aloittanut vuoden näin heikosti edellisen kerran 1970. Jos sinulla on siis fiilis, että nyt todella tuntuu pahalta ja onpa tässä nyt todella koeteltu, niin tuo fiilis on aivan ymmärrettävä, ja onnittelut kaikille, jotka ovat pitäneet hermonsa, ja jotka pitävät kiinni sijoitussuunnitelmastaan. Sanotaan se tähän alkuun tietysti, että Bitcoin-keskus ei jakele sijoitusvinkkejä. Minä en ole mikään sijoitusneuvoja. Kerron täällä omia mielipiteitäni markkinoista ja tee sinne sitten mahdolliset sijoituspäätöksesi aina täysin itsenäisesti. Do your own research, kuten sanotaan. Julkaisin eilen sijoitustieto sivustolla artikkelin tästä aiheesta, linkitän sen myös tähän videon alle. Mutta siirrytään nyt sitten suoraan asiaan ja aloitetaan ensin Bitcoinin kurssista. Ensimmäinen kvartaalihan loppui tähän, missä Bitcoinin kurssi on suurin piirtein 48 000 dollaria, eli se nousi täältä kanavan pohjalta. Maaliskuu oli oikein hyvä kuukausi, mutta sitten tulikin lunta tupaan oikein huolella. Eli huhtikuusta käynnistyi 9 viikon mittainen alamäki. Tässä siis katsotaan Bitcoinin kurssia näillä viikkokynttilöillä, ja tuo oli uusi ennätys. Bitcoinin edellinen ennätys taisi olla 7 peräkkäistä laskuviikkoa, vai oliko 6, nyt en muista ihan ulkoa kumpi. Mutta nämä kuitenkin ovat jostain tuota 2010-luvun alkuvuosilta. Sitten saatiin pieni hengähdys, jonka jälkeen on taas laskenteltu rajusti. Ja nythän tässä on tehty historiaa myös parilla muulla tavoin. Esimerkiksi Bitcoinin kurssi ei ole aiemmin pudonnut tuon edellisen syklin huipun alapuolelle. Tässä kuvassa näkyvä sininen trendilinja on 200 viikon keskiarvo. Bitcoinin kurssi ei ole koskaan klousannut kuukautta sen alapuolelle, kuten tässä näkyy 2020 keväällä 2018 ollaan käyty siinä, mutta palauduttu sitten kuitenkin kuukauden lopulle aina sen yläpuolelle. Ja nyt ollaan siis tosiaan vahvasti tämän 200 viikon keskiarvon alapuolella, eikä nyt ainakaan ihan heti näytä siltä, että oltaisiin yläpuolelle kiipeämässä. Ja mikä tätä kurssia nyt sitten laskee, tätä ollaan käsitelty kaikissa meidän uutiskatsauksissa, niitähän julkaistaan täällä Bitcoin-keskuksessa aina joka viikko, ja sitten siitä tehdään video. Kesällä saattaa tulla aina välillä joitakin breikkejä, mutta nyt tuossa viimeistään elokuun alusta sitten ollaan taas ihan täydessä työn touhussa. Tosiaan iso syy on se, että inflaatio raivoa ja keskuspankit ovat Fedin eli Yhdysvaltain keskuspankin johdolla nyt sitten lähteneet sitä vastaan taistelemaan. Se tarkoittaa sitä, että korkoja on nostettava, rahapolitiikkaa kiristettävä, eli keskuspankit pyrkivät luomaan sellaisen ympäristön, jossa sitten tällainen taloudellinen toimeliaisuus hiipuu, lainan ottaminen on kalliimpaa, ja tämä sitten heijastuu suoraan osakekursseihin, ja sitä kautta se heijastuu suoraan kryptovaluuttoihin. Eli Bitcoinin korrelaatiohan on ollut etenkin tuohon Nasdaq-teknologiaindeksiin todella korkealla. Tämä johtuu siitä, että suurin osa sijoittajista näkee edelleen Bitcoinin ja muut kryptot korkean riskin sijoituskohteena. Näin se vain nyt on, joten niin kauan kunnes nähdään joku selkeä tällainen de-pegging, niin itse ainakin uskon, että suurin piirtein kryptot seuraavat, mihin osakemarkkinat menevät, ja nyt tässä on sitten kryptovaluuttaskenessä nähty näitä omia draamankaaria aivan samalla tavalla kuin viime kesänä. Tuo suuri droppi johtuu siitä, kun tuli tuo Kiinan louhintabänni. Siinähän esimerkiksi osakemarkkinat suurin piirtein kuitenkin jatkoivat samaa linjaa, mutta sitten kryptovaluutat hetkeksi irtosivat omille teille, ja samalla tavalla nyt sitten kryptovaluutat ovat laskeneet selvästi osakemarkkinoita enemmän, vaikka toki, jos katsotaan teknologia osakkeista, niin siellä on todella paljon tunnettuakin nimiä 50, 60, 70, jopa 80 ja ylikin prosenttia pakkasella. Tällä hetkellä pakopaikkoja ei ole, jopa valtion lainoihin sijoittaneet ovat 10% miinuksella. Edellisen kerran olikaan niin, että bondit ovat tuottaneet näin heikosti yli 200 vuotta sitten. Eli puhutaan nyt todella poikkeuksellisesta ympäristöstä, jossa on rikottu monia ennätyksiä, mitä ei ole kymmeniin vuosiin nähty. Kryptosektorissa on tapahtunut niin paljon tässä viime toisen kvartaalin aikana, että
siitä saisi parikin videota aikaan. Nostetaan esiin muutama juttu, jotka ovat etenkin vaikuttaneet tähän kurssilaskuun. Ja ensimmäinen oli tuo Terra Lunan romahdus toukokuun alussa. Siitä löytyy oma artikkeli ja siitä löytyy oma videonsa täältä Bitcoin-keskuksesta, eli tsekkaa ne, jos haluat siitä lisätietoja. Mutta jos otetaan tällainen minuutin pikakelaus, niin Terra Lunahan oli yksi markkinoiden suurimmista tämän Ethereumin haastajista, top 10 kryptovaluutta. Siihen liittyy olennaisesti tällainen UST stablecoin, joka oli NS algoritminen stablecoin, eli se pysyi dollarin kurssissa tällaisen arbitraasin avulla, jossa sitten mintattiin ja poltettiin tuota Luna-tokenia. Ja sitten tämä UST:n PEGI tuohon yhteen dollariin alkoi murtua, ja siinä on sitten erinäisiä syitä, mikä sen syy oli, kuka sen aiheutti. Tällä säätiöllä, joka pyörittää tuota, heillä oli monen miljardin dollarin Bitcoin-omistukset siinä sitten tukena, mutta valitettavasti nekään eivät sitten riittäneet. Bitcoinit dumpattiin markkinoille, mikä sai aikaan kurssilaskua, mikä saa taas aikaan likvidointia, mikä taas sai aikaan lisää kurssilaskua, joten tuosta sitten syntyy sellainen ikävä kierre. Ja tosiaan tämä tolppa tässä toukokuun alussa on se Terran aiheuttaman Bitcoin putosi noin 25 000 dollarin. Sitten kun tuosta selvittiin, niin Bitcoinin kurssi palautuu suurin piirtein 30 000 dollariin toukokuun ajaksi, mutta ei mennyt pitkään sitten, kun kesäkuun alussa lainapalvelu Celsius pisti ovet säppiin. Ja tästähän teimme juttua nyt tässä uusimmassa uutiskatsauksessa. Mutta lyhyesti sanottuna kyse on siitä, että Celsius oli siis lainapalvelu, tai on yhä, jolla on lähes pari miljoonaa asiakasta, ja parhaimmillaan oli muistaakseni 28 miljardia dollaria asiakasvaroja. Mutta yhtiö otti sitten ilmeisesti liikaa riskejä näillä asiakkaiden varoilla, sijoitti niitä väärin paikkoihin. Siellä tuli 100 plus miljoonaa dollaria tappiota parista DeFi-hakkeroinnista, ja sen lisäksi sitten alkoi yleinen markkinapanikki, ja tuon Terran romahduksen jälkeen alkoi myös sosiaalisessa mediassa paljon tällaista kampanjointia, että hei, Celsius on ongelmissa, ottakaa Celsiuksesta rahat pois. Oliko se tuossa vaiheessa Fudia, oliko Celsius ja tuolla on probleemissa, me emme sitä tiedä. Viimeinen niitti vielä tuo Staked ETH, STETH, missä meni tuo PEGI tuohon Ethereum-tokeniin, se on liian pitkä tähän selitettäväksi, mutta karkeasti voidaan todeta se, että Celsiuksella oli liikaa varoja kiinni sellaisissa ei-likvideissä sijoituskohteissa. Heillä oli 100 miljoonia myös sitten Bitcoin-louhinnassa, ja nyt sitten kun asiakkaat halusivat rahansa ulos, niin tuli sitten tämmöinen bankrun, ja heillä ei ollut varoja maksaa sitä. Tässä Celsiuksen kohdalla on nyt sitten selvinnyt, että FTX-pörssi Sam Bankman-Fried olivat kiinnostuneet pelastamaan Celsiuksen, eli ostamaan sen assetit, mutta Coindeskin mukaan siellä on ilmeisesti 2 miljardin dollarin reikä tuolla taseessa, eli sen verran on asiakkaiden varoja hävitty erinäistä syistä, joten FTX ei sitten ollut kiinnostunut pelastamaan Celsiusta, ja nyt vaikuttaa siltä, että tuossa sitten tulee jonkinnäköinen konkurssimenettely. Celsius oli tosiaan nyt sitten iso juttu, tästä tuli markkinoille paniikkia, ja sitten saatiin tuossa kesäkuun alussa droppia, ja vain pari päivää sen jälkeen alkoi heti kiertää huhuja, että legendaarisen Chu Sun perustama 3AC, eli Three Arrow Capital, siellä olisi myös probleemia, ja tämä on noussut yhdeksi kryptoskenen suurimmista hetkerahastoista. Heillä oli myös miljardeja, oliko jopa varmilla 18 miljardia varoja hallittavana, ja ilmeisesti heidänkin alamäkensä lähti tuosta Terra Lunasta, esimerkiksi oliko 500 vai 600 miljoonaa dollaria, millä 3AC tankkasi Luna-tokenia juuri ennen tuota romahdusta, ja he olivat myös saaneet sitten monilta eri yhtiöitä lainoja, esimerkiksi BlockFi, eli tämän Celsiuksen kilpailija. BlockFi oli lainannut yli miljardi taalaa, Voyager-niminen palvelu oli lainannut yli 600 miljoonaa, ja sitten tietysti osa oli pienempiä lainoja, ja tässä oli probleema juuri se, että 3AC oli saanut lainaa ilman vakuuksia, tai todella huonolla vakuuksilla, ja ne onnekkaat, jotka olivat sentään pyytäneet tai saaneet kunnon vakuudet, ne tietysti laittavat ne markkinoille myyntiin, jotta saivat sitten tuon lainan likvidointiin, ja tästä aiheutuu juuri tuo raju punainen kynttilä sitten tuossa kesäkuun lopulla. Eli Celsius ja tuo 3AC oikeastaan tapahtuvat aivan peräkkäin, ja siinä sitten alkoi huhuja kiertää myös, että mitkä muutkin palvelut ovat probleemissa. Ja tästä tosiaan tuli semmoinen paniikkireaktio, että päästiin noin 17 500 dollarin, josta nyt on sitten viimeiset suurin piirtein 3 viikkoa pyöritty tuossa 18, 19, 20 000 dollarin tienoilla. Eli todella, todella rajoja meininkiä. Nuo ovat ne isot tekijät, mitkä ovat saaneet kurssia alas. Mutta tosiaan sitten tuo makrotalouden tila, keskuspankkien kiristys, se on siellä taustalla. Todennäköisesti Bitcoin olisi täällä 28-30 000 dollarin tienoilla ilman näitä ylimääräisiä sotkuja. Mainitaan sitten pari muutakin merkittävää juttua, jota on käynyt tässä viime kuukausina. Voyager on lainapalvelu, joka tosiaan
ja taitaa olla myös tällainen yleinen pörssi, joka lainasi tuolle 3AClle yli 600 miljoonaa, ja se ajoi nyt sitten käytännössä tämän firman alas. Kyseessä on siis pörssilistattu yhtiö Jenkkilässä, eli ei mikään aivan pieni kioski, ja tästä on tosiaan nyt sitten aivan viime päivinä he laittoivat ovet säppiin, joutuvat pysäyttämään kotiutuksen, ja tämä menee todennäköisesti sitten konkurssiin. Teliksen kilpailija BlockFi oli myös lähellä mennä alas. He hävisivät ilmeisesti vain 80 miljoonaa lopulta tuohon 3AC-lainaan, mikä saatiin sitten vakuuksien kautta suurin piirtein pelastettua, mutta BlockFi on ollut muutenkin ongelmissa. Tuo yhtiö on hävinnyt paljon rahaa ja nyt on sitten tehty diili FTX:n kanssa, eli juuri tämä Sam Bankman-Fried. Näyttää siltä, että FTX ja Binance ovat tällä hetkellä sellaiset toimijat alalla, joilla on paljon käteistä miljarditolkulla, ja ne tulevat nyt ostamaan kymmeniä eri vaikeuksissa olevia firmoja. Eli jos sulla on karhumarkkinassa käteistä rahaa, niin olet kingi, pääset silloin tekemään todella hyviä ostoksia, jotka sitten ovat tuottoisia, kunhan markkina palautuu. No nyt sitten se, mitä Sam Bankman-Fried sanoi tässä tuoreessa Forbesin haastelussa, on tosiaan sitä, että meillä on kryptopörssejä, jotka ovat jo nyt secretly insolvent, eli salaa ovat vararikossa, ja tällaiset asiat paljastuvat käytännössä vasta siinä kohtaa, kun sitten käyttäjät haluavat kotiuttaa varansa. Näin kävi juuri tuolla Celsiuksella. Jos ei olisi tuollaista somekampanjaa ja paniikkia tullut, niin voi olla, että ei vieläkään tiedettäisi, että Celsiuksella on 2 miljardin dollarin reikä. Voi olla, että he yrittäisivät sitä paikata jollain sijoituksella. Mutta nyt eletään aikaa, että todella moni firma voi olla vaikeuksissa, vaikka se ei ulospäin sitä näy. Tuorein tapaus on KuCoin, josta on lähdetty levittämään Twitterissä huhuja. Muistakaa kuitenkin se, että kun levitetään tällaista informaatiota aina, missä on nimettömiä lähteitä, niin siellä voi olla myös agendaa sitten, joilla on esimerkiksi saada kilpailija vaikeuksiin tai aiheuttaa mainehaittaa. Se on aina ikävä, että sitten asiakkaat alkavat yhtäkkiä tekemään paljon kotiutuksia. Siellä täytyy sitten alkaa siirtelemään kylmälompakosta varoja, mikä voi sitten ruokkia paniikkia aivan turhaan. Eli en sano tässä, että KuCoinilla olisi ongelmia tai millään muullakaan pörssillä, koska en sitä tiedä. Sam Bankman vähän sellaista vihjailee, ja todennäköisesti joitakin ongelmatapauksia markkinoilla on, mitkä selviävät tässä seuraavien parin kuukauden aikana, mutta kuten tuolla Twitterin puolellakin kirjoitin, niin nyt on aika miettiä oikeasti vakavasti sitä, että jos et osaa vielä omia lompakoita käyttää ja säilytä niin kuin turhan panttina jossain pörssissä rahaa, eli et treidaa sitä, se ei ole steikattuna, vaan lähinnä laiskuttaisi, pidät sitä siellä pörssissä, niin mietipä nyt tarkkaan, onko se sen riskin arvoista. Puhumattakaan nyt sitten mikään lainapalvelu ja muuta, että onko joku 2% koron saaminen juuri nyt tällä hetkellä se, mikä on tärkeintä, vai olisiko tärkeintä se, että omat kolikot olisivat jossain Ledgerissä turvassa. Se, mikä kertoo osaltaan alan toimijoiden probleemista, on, että nyt on nähty poikkeuksellisen paljon irtisanomisia. Coinbase, BlockFi, Euroopan johtava pörssi Bitpanda esimerkiksi myös tuossa äskettäin yli 1000 työntekijää, joista lähes 300 irtisanotaan. Ja näitä varmasti nähdään lisää jatkossakin, eli 2021 markkinoille tuli enemmän ihmisiä kuin edeltävänä 10 vuotena, mikä pakotti sitten pörssit palkkaamaan porukkaa etenkin asiakaspalveluun, ja nyt sitten kun aktiviteetti on pudonnut, niin on sitten jouduttu irtisanomaan ihmisiä. Tosiaan seuraile Bitcoin-keskuksen uutisia täältä verkkosivulta ja tai YouTubesta, niin pysytään aina kärryillä, en nyt tässä pureudu useampaan uutiseen. Ei tule liian pitkä video, vaan siirrytään sitten katsomaan hieman tulevaisuuteen, eli nyt kun kurssigrafiikka näyttää tältä ja on tosiaan paljon tuosta draamaa ollut, on nähty hurjaa laskua, niin vieläkö tästä voitaisiin laskea syvemmälle? Eli miltä nyt näyttää GU3? Valitettavasti tilanne on se, että nuo kaikki makrotalouden ongelmat, mistä on puhuttu, ne ovat edelleen voimissaan, eli keskuspankit nostavat edelleen korkoja, ne pyrkivät edelleen tiukentamaan, vaikka osakemarkkinat ovat jo romahtaneet, ja vaikka nyt uusimpien tietojen mukaan esimerkiksi Yhdysvalloin on jo virallisesti taantumassa, mikä tarkoittaa 2 peräkkäistä kvartaalia, jossa BKT on miinuksella, eli tämä tuoreen Atlanta Fedin GDP Now, joka on aika hyvä ennuste. Tätä ennustaa tällä hetkellä 2,1% negatiivista, ja se on hauskaa, että esimerkiksi Yhdysvaltain keskuspankin pääjohtaja Jerome Powell on tässä koko kevään puhunut siitä, että on tässä varaa nostaa korkoja, koska talous on niin vahva, ja kaikki ignoroivat käytännössä tuon ensimmäisen kvartaalin negatiivisen tuloksen. Joo, ei se sitä ei lasketa, koska siellä oli vähän tällaista, missä se johtui. Niin mikä on taas näiden ekonomistien ja keskuspankkien uskottavuus, kun nyt todennäköisesti paljastuu, että koko tämä alkuvuosi 6 kuukautta on oltu jo käytännössä taantumassa, mutta eiköhän tuossa taas keksitä joku flippaus. No ei se nyt tämä 2 peräkkäistä kvartaalia on joku vanha laskentatapa, oikeasti niitä pitäisi olla 3. Ja yritetään keksiä taas jotain selityksiä sille, miksi nyt sitten korkea voidaan nostaa, mutta niin kauan kuin inflaatio raivaa korkealla, niin oikeastaan mitään vaihtoehtoa ei ole. Yhdysvalloissa on vaalit tulossa, ja tietysti
perusäänestäjän suurin probleema on juuri korkea inflaatio, joten Jerome Powell jatkaa korkojen nostoa ja osakemarkkinat jatkaa todennäköisesti laskuaan myös tästä eteenpäin. Ja nyt on paljon puhuttu siitä, että esimerkiksi monet analyytikot eivät ole ottaneet huomioon vielä ennusteissaan sitä, että nyt ollaan tosiaan taantumassa ja nyt kun nähdään sitten Q2-tuloksia eri yhtiöiltä, siellä voikin tulla yllätyksiä, voidaan nähdä tosiaan vielä paljon laskua osakemarkkinassa, niin miten se sitten heijastuu Bitcoinin kurssiin? Onko Bitcoinin kurssi jo laskenut niin paljon, että nyt jos tästä putoaa osakemarkkinat 20%, niin tavallaan kryptot ovat jo sen pudotuksen täällä aiemmin tehneet, sitä on hinnoiteltu mukaan. Vaikea sanoa, tällä hetkellä tilanne on se, että suurin osa ihmistä uskoo siihen, että palattaisiin tänne jonnekin 12,5-13 000 dollariin, mikä on tuo 2019 vuoden huippu, että se tarjoaisi sitten jonkinnäköistä tukea. Täällä oltiin myös syyskuussa 2020 pitkään tuossa 12 000 dollarin tasossa, mutta vasta-argumenttiin tälle voisi olla se, että kun oltiin täällä 2018-2019 noin 3 000 dollarissa, niin silloin kaikki suurin piirtein odottivat, että Bitcoin romahtaa vielä 1 000 dollariin. Tässä on kaksi argumenttia, eli keskuspankit jatkavat kiristystä, mikä ajaa kurssit alas. Mutta onko kaikki jo nyt niin bearish, eli onko sijoittajat jo hinnoitelleet niin paljon tätä laskua sisään, onko sentimentti niin negatiivinen, että markkina sitten tekeekin yleensä, että markkina tekeekin sitten toisenlaisen liikkeen, yleensähän markkina liikkuu aina juuri eri suuntaan, mihin suurin osa sijoittajista uskoo. Itse ainakin varaudun siihen, että nyt nähdään kurssilaskua, koska mitään valoa tunnelin päässä ei vielä ole. Ensinnäkin meidän pitäisi saada huippu inflaatioon, eli jotain merkkiä siitä, että inflaatio lähtisi laskuun, 2-3 kuukautta selkeä alamäkeä, tai sitten pitäisi tapahtua jotakin rahoitusmarkkinoilla niin, että Fed antaa ilmoituksen, että hei, nyt muuten on sellainen juttu, että emme nosta korkoja 2 kuukauteen ainakaan. Ehkä sota Ukrainassa saataisiin päätökseen, eli siis tarvitaan jotain konkreettista, mikä voisi signaloida sitä, että kohta sitten alkaa rahapolitiikka taas vähän löysentyä ja sitten markkinat alkaisivat hinnoitella sitä etukäteen, eli markkinat aina katsovat kuitenkin 6-12 kuukautta tulevaisuuteen, eivätkä juuri sitä, että mitä ensi viikolla tapahtuu. Valitettavasti siis mitään tällaista ei ole vielä näkyvissä, eli niin kauan kunnes kaikki ennusmerkit ovat näin huonot ja tavallaan tuo koko alkuvuoden käynnissä oleva trendi on jatkumassa, niin itse ainakin varaudun siihen, että kurssit myös sitten jatkavat alamäkeen. Kuten oli äsken puhetta tuosta Celsiuksesta, 3AC:stä, BlockFi:sta ynnä muuta, niin nyt tässä voi tosiaan vielä tulla tapauksia, että joku suuremmankin koko luokan pörssi joutuu probleemiin ja asiakasvaroja lukitaan, tulee paniikkia markkinoilla, niin tällaisetkin voivat sitten taas ajaa kurssia alaspäin. Samalla tavalla tosiaan, kun nähtiin tuo tapaus Terra Celsius 3AC, niin saatiin 10% laskut. Ja nyt mielessäni, kun tuo 20 000 dollarin tuki, joka oli monien mielessä sellainen todella hyper super kova tuki, mitä ei varmasti rikota, se meni rikki noin 5 minuutissa, niin mielestäni nyt kaikki täällä, kun ollaan alle 20 000 dollarin, niin en itse jaksa uskoa mihinkään tukitasoihin. Ainakaan ennen tuota 12 000 dollaria ei mielestäni ole mitään sellaista edes realistista selkeämpää tukea, joten tässä on kyllä paljon, jos paniikkia syntyy markkinoille syystä tai toista, niin on paljon niin kuin ilmaa niin sanotusti ja varaa sitten lasku, että tuo 17 500 on nyt seuraava stoppi. Jos siitä mennään läpi, niin 12 000 on sitten todennäköinen skenaario. Toki nyt on sitten taas ne, jotka sitten katsovat tätä pitkällä aikaikkunalla, niin todellakin moni signaali viittaa siihen, että Bitcoin on nyt historiallisen hyvissä ostopaikoissa, näin hyviä ostopaikkoja ei tule kuin ehkä tyyliin kerran 5 vuoteen, joten jos uskot edelleen Bitcoiniin, jos uskot kryptovaluuttoihin, niin nämä ovat sellaisia paikkoja, joissa sitten ostoja voi tehdä. Itse olen ostellut tässä 1:llä alkuvilla kurssilla, mutta varaan kyllä paljon ruutia siihen, että tosiaan kurssit laskevat tuonne jonnekin 12 ja 17 000 väliin, ja sitten jos nähdään tosiaan jotakin 12, 13, 14 000 Bitcoin-kurssia, niin se on se paikka, missä itse teen sitten suurimmat tankkaukset. Eli itselläkin on kyllä luottoa siihen, että pitkässä juoksussa taas nähdään uusi bull-markkina. Markkinat menevät tällaisessa sykleissä. Se on välillä aika rajoa katsotava etenkin kryptovaluutteen kohdalla, mutta aikanaan sieltä sitten taas uusi nousumarkkina tulee, mutta nyt tosiaan eletään sellaista aikaa, mitä ei ole aiemmin nähty, ja ympäristö voi olla hyvin poikkeuksellinen aiempiin sykleihin verrattuna. Eli tällainen katsaus Q2:sta valitettavasti tosiaan näyttää siltä vielä, että Q3 ei tuo mitään erityistä helpotusta. Todennäköisesti Q3 tulee leimaamaan
pohjan etsintä, eli keskustelu siitä, että ollaanko nyt saavutettu pohja, ja varmasti jossain vaiheessa nähdään ainakin pieniä tällaisia helpotusralleja, mitä ei ole tosiaan nyt tässä 3 kuukauteen nähty. Nämä pienet vihreät viikkokynttilät ovat olleet aika marginaalisia nousuja, mutta jossain vaiheessa tulee pientä ylämäkeä, ja siinä sitten tulee se keskustelu, että vieläkö tästä romahdetaan vai onko pohja nähty. Tuo luulen, että on Q3:n teema. Toivottavasti Q4 alkaisi sitten jo vihdoin vähän parantua tilanne ja saataisiin signaaleja siitä, että esimerkiksi koronnostot alkavat tulla päätökseensä. Joten olkaapa varovaisia, tosiaan miettikää nyt tarkkaan, missä säilytätte kryptovaluuttaan. Itse ainakin uskon, että suomalaiset palvelut ovat nyt ja tulevaisuudessa todella luotettavia, mutta jos tietotaito riittää, niin aina tietysti turvallisin vaihtoehto on sitten oma lompakko. Valitettavasti tuli taas video täynnä negaa, mutta ei tässä nyt oikein voi kuin uutisoida ja kertoa siitä, että mitä markkinoilla tapahtuu. Paljon on negatiivisia uutisia, paljon on yhtiötä vaikeuksia, paljon ovat kurssit laskeneet, ja ei tässä auta kuin sitten odotella sitä, että milloin tulee parempia aikoja, päästään taas raportoimaan sitten kurssin noususta. Kyllä sekin vielä nähdään, mutta sitä odotellessa täytyy todennäköisesti vielä useampi kuukausi kestää tällaista alaspäin menevää kurssia. Kiitoksia kaikille kuuntelijoille ja katselijoille seurasta, ja palataan taas asian uusien videoiden parissa.